Eli Saapas on nuorisotyön muoto ja meidän toiminta-ajatus on, että me ollaan siellä, missä nuoretkin on. Liikutaan kadulla, kesällä ollaan festareilla ja nyt sitten uutena juttuna on se, että ollaan myös tuolla netissä, nettisaappaassa. Lähinnä tuolla kaduilla päivystetään nuorien perään, katsotaan vähän ja katsotaan mikä sillä on meininki ja tarpeen tullen sitten autetaan. Saapas on semmoinen, joka kulkee tuolla kadulla, ehkä siellä missä muut ei kulje. Musta parasta on just se, että oikeasti niin kuin fyysisesti mennään nuorten luo ja jutellaan siellä niin kuin niiden ympäristössä. Eikä vaikka jossain kolkossa virastohuoneessa, jossa on sitten välissä pöytä ja paljon niin kuin asenteita ja ennakkoluuloja. Et siellä ollaan niin kuin nuorten keskellä siellä kadulla. Saapas on olemassa nuoria varten, yleensä ihan kaikkia nuoria varten. Nuoria, joilla menee huonosti ja nuoria, joilla menee vähän paremmin. Se niin kuin tavallaan se turva ja hyvä olo, että niin kuin on joku ja jotkin, ketkä niin kuin sitten suojelee ja varjelee tuolla kaduilla, että ei tarvitse olla aina välttämättä oma onnensa nojassa, löytyy niitä, ketkä pitää sitä huolen tuolla kaduilla. Ja Saapas on nuorten kanssa rinnalla kulkemista niin iloissa kuin suruissakin. Se on neuvomista, ohjaamista, auttamista, mutta ennen kaikkea Saapas on nuorten kuulemista, kuuntelemista. Antti löytyy 2 kertaa. Miten sekin on muuten mahdollista? Joka on se. On täällä aika montakin 2 kertaa. Täällä on Hanna ainakin ilman. Nyt alkaa perjantai päivystykset. Tänään meillä on semmoista huippuruokaa. Me oltiin Ilpon kanssa puhelimessa ja sehän oli Ilpon idea, veti ässän niin sanotusti hihasta. Meillä on ranskalaisia perunaa. Onko salaattia? On salaattia, fetajuustosalaattia. Ja sitten on oikein nakkeja ja lihattua. Semmoinen niin kuin syksy avasta, mutta perinteet kunniin. Meidän päivystys alkaa aina kokoontumisella, missä päivystäjät jaetaan pienempiin ryhmiin. Ja vähän siinä muutenkin yhdessä mietitään, että missä olisi hyvä liikkua ja onko vaikka tapahtumia tulossa sitten illan mittaan jossakin päin. Riippuen kuinka iso ryhmä on, niin yleensä on muutama kävelypartio ja sitten joku ottaa auton ja lähtee tonne vähän kauemmas. Ja sitten tänne niin kuin paikan päälle jää Saapas-tuki ja siihen yleensä työntekijä ja sitten 1 tai 2, jotka täällä sitten koordinoi sitä niin kuin illan kulkua. Kävelypartio liikkuu kaupungin keskustassa ja siellä he pyrkii vähän kattelee tilannetta, millaista siellä on, mitä ne nuoret tekee ja monesti nuoret saattaa tulla ihan juttelemaan, kun ne tuntee meidät, että ketä me ollaan. Sitten välillä tietysti pitää vähän katsoa nurkkienkin taakse, että löytyykö sieltä nuoria, jotka kaipaisi juttuseuraa. Autopartiolla sitten taas monesti liikutaan vähän keskustan ulkopuolella. Katsotaan noita taajamia, uimarantoja esimerkiksi. Kaikkein tyypillisimpiä tehtäviä on varmaan ne keskustelut ja se kuunteleminen, siis se asioiden jakaminen nuorten tai nuoren kanssa. Tavallaan kun kohdataan nuoria ja sitten jutellaan heidän kanssaan, että niin kuin se on sitä yleisintä, voidaan ehkä näin sanoa, että, niin kuin, että nuoria tulee ja sitten se moikata, että morjesta iltaa, että Saappaasta, että mikä meno ja tälleen, että ei, yleensä ihan vaan jutellaan. Ja sitten tietysti jos tehtävistä sitten puhutaan tarkemmin, niin tietysti sitten tulee näitä, jotka tarvitsevat enemmänkin apua, että jos on heikommassa hapeessa sitten, niin kysytään ja että katsotaan mikä on vointia tai tarjotaan vettä. Ja sitten on näitä kotiinvientitilanteita, on semmoisia, jotka tulee tänne meidän päivystystiloihin ehkä lepuuttamaan itteensä, selviämään hiukan, oksentelevat joskus. Sitten joskus viedään tuonne tiukimmissa tilanteissa niin yöllä päivystyspoliklinikalle, mutta niin kuin jokainen kohtaaminen on niin kuin ihan omanlaisensa ja niinhän se pitääkin olla, että se mennään silloin sen nuoren ehdoilla ja kuunnellen, nimenomaan kuunnellen.
Festaripäivystys ja katupäivystys eroavat toisistaan aika paljon. Festaripäivystyksessä tämmöisiä auttamistilanteita tulee enemmän kuin normaalissa katupäivystyksessä. Ja sen takia meillä on olemassa selviämispiste, mihin voi sitten tuoda tällaiset asiakkaat, jotka on joko sammuneet tai jo melkein siinä pisteessä, että he eivät enää sitten jaksa jatkaa juhlimista. Siellä niin kuin pääsee kyllä niin kuin tekemään, että siellä on ihmisiä varmuudelta, harvemmin tyhjiä festareita on, että niin kuin siellä niitä kohtaamisia ja varmasti niitä avun tarvitsijoitakin on sitten paljon. Että monilla festareilla on pelkästään täysikäisiä ja silloin se meidän työn luonne muuttuu heti. Se on niin kuin enemmän konkreettisesti sitä, että siellä on selviämisasema, jossa sit niin kuin niistä pidetään huolta. Se työ siellä festareilla, niin siellä on teipattavaa ja on sitten selviämispatjoilla paljon enempi porukkaa. Tuolla Jämsän Himoksella Pipefestissä, niin siellä saapas on niin kuin tuttu näky. Ja yksikin nuori tuli kysymään tänä kesänä, että voinko mä jutella teidän kanssa. Ja se sitten niin kuin kertoi siitä, kuinka sitä mietityttää sen alkava koulu ja onko sillä sitten töitä sen jälkeen. Se festaripäivystys muuten toimii samalla tavalla, että sielläkin on samalla tavalla kävelypartioita ja autopartio ja sitten se tuki, mikä hoitaa sitä kaikkea muuta. Eli netissä me toimitaan esimerkiksi tuolla Suomi 24 chatissa ja keskustelupalstoilla. Eli nettipäivystäjät on siellä chatissa Saappaan nimimerkillä ja juttelee siellä nuorten kanssa. Voi nuoret ja muut tulla sitten juttelemaan omista aiheista tai mitä jos askarruttaa jotkut, niin sitten meillä päivystäjät parhaan mukaan sitä aina pyrkii vastaamaan. Ja varmaan se on ihan pelkkä se niin keskustelu itsessään on tosi tärkeää, että jos nyt tulee nuori tai muu sitten keskustelemaan itselle tärkeästä aiheesta, niin että on se joku, joka kuuntelee ja sitten vastaa takaisin. Niin aiheita on siellä ihan laidasta laitaan. Voi olla koulukiusaamista, ongelmia kotona tai ongelmia kavereiden kanssa. Sitten tietysti nämä tämmöiset kasvamiseen ja kehittymiseen liittyvät asiat on myös monesti nuorilla mielen päällä. Mutta sieltä voi myös löytää niitä semmoisia nuoria, joita ei löydä kaduilta. Että semmoisia ehkä syrjäytyneitä, jotka on vaan kotonaan. Kyllä varmaan netissä on helpompi kertoa asioista, kun ei ole sillä niin suoraan tarvitse kellekään ihmiselle puhua. Toisaalta taas kadussakin tai katupäivystyksessä on se, että kyllä varmaan silloinkin on helpompi tulla puhumaan ihmisille, jota ei tunne. Se, että miksi ne on lähtenyt saappaaseen, niin mulla on varmaan selkäytimessä auttamisen halu. Mä oon oppinut sen kotooni vanhemmiltani. En mä tiedä, tämä vaan kuulosti mielenkiintoiselta päivystää ja kohdata nuoria. Ja ehkä se on jonkunnäköinen kutsumushomma. Mun oma saapasura alkoi vuonna 2007 sillä tavalla, että sain sähköpostiviestin, jossa mainostettiin tätä saapastoimintaa. Siinä mulla omassa elämässä oli semmoinen, että mä halusin jotain uutta. Ja mä halusin niin kun tutustua uusiin ihmisiin ja sit saada jonkun semmoisen uuden asian mun elämään. Mun oma nuoruus on hyvinkin hurja. Mä oon tehnyt paljon vääriä valintoja. Ja että edes yhden nuoren tai vaikka vanhemmankin ihmisen saisi niin kuin omista elämänkokemuksistaan oppineena niin kääntämään suuntaansa tai valitsemaan jossakin asiassa vähän viisaammin, niin se olisi niin kuin tosi hyvä asia ja se olisi niin kuin tärkeää. Tästä laittaa. 450 rahaa. Mitä pinaatille? Mä saatan syödä yhden amstalaisen. No heti välissä rikon meille. No niin, sinne vaan viskotella pari. Ei tarvii aseita. Syy siihen, minkä takia mä oon tätä tehnyt näin monta vuotta ja tuun vielä jatkossakin tekemään, on ehkä se, että meillä on niin hyvä porukka, jonka kanssa on mukava tehdä tätä työtä. Ja sitten toiseksi se kiitos ja hyvä olo, mitä tästä saa, kun auttaa muita.
täällä on monenlaista niin kun päivystäjää tässä porukassa, niin silti, koska me kaikki tehdään tämmöistä aika erilaista vapaaehtoistyötä kuitenkin, niin jotain meissä on niin kun samaa. Ja se on se sitten, että joka on se ehkä, joka saa tuntemaan, että tämä on niin kun suuri perhe ja tänne on hyvä tulla. Mä tuon aina hyville mielille päivystyksiin. Meillä on valtavan hyvä yhteishenki. Valtavan hyvä siis silleen, niin kun, että ymmärtää toista jo niin kuin silleen, ettei tarvitse oikeastaan sanoja käyttääkään. Parasta on ihmiset. Ehdottomasti niin kuin ihmiset meillä Saappassa, ihmiset tuolla kaduilla, niin se on vaan parasta mitä tässä on.